battelin, ryhmä menee Skyhin. Mitä? Mennettekö? En minä tiedä yhtään, en mä tiedä mitä mä nyt tekisin. Miettekö te seikkailijasta, jos Pupun ryhmä menee nyt Skyhin ja te menette sitä muualla? Niin tiedä. No. Okei. Okay. Tai kysy, minne kaikki haluaa. No kun ne saa huutaa vaan, että taivas, taivas, taivas. Tyypit rakastaa Skyrealmiin ilmeisesti, kun ei pääse sen kauhean usein. Mä voin mennä sen ihan milloin mä haluan keräämään sardei. Samat sanat. Ainakin tää toimii hiukan nopeammin, 10 fps enemmän kuin normaalis maailmassa. Toi kyllä lentää taas alas toi. No sinne meni! Kenkä vai? Joo. Oliko se kiveä vai kenkä vai? Joo. Kyllä. Batterin giveaway oli kenkä. Trollface. Joo, saatan siis niinku mitä me annetaan Shadowway tungeta ja sit sä annat Montti. Se on hyvä. Kenkä! Miss Vinjatat! Meni, joo. Kiva kerätä nyt näitä sardeja, kun saa niin paljon ja nopeesti, kun näitä niin paljon näitä porukkaa täällä. Ja sit mä pystyn kraftaamaan niitä ees Tyle Surprise juttuja, vaikka mulla on toinen. Mä saa Cooper 2. Mäkin mennä Cooper 2, mut. No mitä jos me otetaan silloin, että mennään sun ryhmään kokonaan? Okei. Okay. Ja me päästiin tän samaan maailmaan. No mä oon tässä näin jos. Tänne kivaa katta, kun tippii mennä silleen nooo, tippuu alas. Upo, miten sun nimi on punainen? Mäkin mietin sitä. Hipsu, pisti mulle sen rakkausjutun! Ai jaa! Kyllä! Täällä mä karaan Isfani kanssa. Missä on Vatteri Patteri minun superpitkässä kaverilistassa? Tuolla. Join. Ei hitto, kuinka paljon sardei mä sai! Me ehkä saadaan hakattu tää Skygiantti. Jos tässä juhlissa taisi tapettu tämmönen yksi Skygiantti. Me tapettiin jo. Tällä ryhmällä on vähän vaikeampi, koska täällä on niin paljon erilaista kaikkea, mitä täällä tää. Niin. Nyt on taas vaaras tippuu tää. Hyvä, se yötin takas. Me ehkä jopa saatetaan oikeasti onnistua tässä. Jopa saatatte. Joo. Älä! Nyt se on just, se on ihan kuolemaisilla, että tiputtaa se. Onneksi se seuraa mua, niin mä voin juoksuttaa sen täältä pois. No treunalta, hyvä juttu! Vähän kärsitään maasto, ihan sama me voitettiin semmoinen golemi. Joo, se menee yleensä se maa ihan. Itse asiassa mulla on tullut 6. 7, 8. Mullakin oli tullut vielä joku 10 tyyliin, niin samalla silleen, what? Mulla ei. Sinä ei tule kasvua asettua, ei kun... Shut up. Mä tiedän sen. Sinulta tarvitse kailuttaa. Ilmaiset. Nyt on talo esittely vuorossa. Aina. Tässä on Pupupuudon talo, sitten tässä on joku keltainen talo, mikä on Oskun, ja täällä on näköjään Awesome Face talo, mikä on XCBoyn, ja täällä on joku tämmönen, mikä näyttää minun taloltani aika paljon, se on Jimogu, ja sitten täällä on joku hieno. Miksi se on? Siis kun tässä ei ole sen nimeä, tässä lukee vaan Underground Struction. Kenenköhän toi on? Sitten täällä on Ersi PvP:n linnaa! Yeah! Mitäs lisää täällä on vielä? Oha, siellä onkin lentävä talo. Kenes talo tää on? Tämä on Big Kakkosen! Tässä menee autotie. Aha. Ja täällä on
vessa. Onks... What? Wow! Tää kiivetään kukkaruukkuja pitkin ylös. Mennään katsomaan lisätaloja. Lentääs tänne katsomaan, mikä tämä kivimötikkä ollaan. Tämä ihme, mikä onkaan robottipää on. Katsotaanpa sitä. Se on pupupallon! Ja tuolla on joku keltainen kuutio. Ja se on... EU-pojan! Tää on kiva. Kotoisan pieni. Tää näyttää ihan mun talolta! What? Se tyyppi heitti pommi oman talous katolla! Nyt katsotaan Electrogamerin. Ahaa. Tällainen vihreä. Täällä on parvekeja. Yläkerrassa on vain yksi kukkanen pöydällä. Mä muuten sanon yhden jutun. Mä en tunnista mun omaa taloani täältä, koska nää on niin samanlaisia. Tää yksi on se liilakatto. Eikö se liilakatto ne ruskee, missä on tommonen tommonen niinku potionitun ympäri tommonen pyörimisjuttu. Mä haluun tulla kattoo nopeasti. Tää, toi on mun talo, mä tunnistan kyllä se, sinun aurinkopaneelit kato. Mut siis toi me... Tää jos on, tää aita. Niin se, kato sitä, tää on ihan niinku mun talo. Siis... No ei, ei siinä mitään väliä, jos se näkee vaan, että tykkää mun talosta, niin jos ne tekee samanlaisen talon kuin mulla. Kenes talo tää on? Tää on... Swagmehu. Tänne kaikki, hakataan tää hörtti. Miksi kaikki aina kysyy, että haluutko sitä ja haluutko tätä? Mä haluun kaiken, jos se on ilmasta! Ihan sama vaikka jos paska kasaa, sen saa laitettu vähän... Koristeeks. Niin, siis sen saa laitettu niinku... Jos olis paska kasaa, niin mä haluaisin sen ihan varmasti meidän kukimaailmaa. No niin, se olis paras asia! Haluus, jos saat Shadowgaman. Ai, no missä sä oot? Tuu tiputtaa se mun naamaa. Sillä ettei kukaan muu nappaa sitä. Vähän hitto kanoja ja sin lentää Skaikianttina, ei sentään. Tää menee varmaan hitto 12 kanaa ton persees. Sinne lensi! Mihin se on right. Mut kluu Diplofluxi! Mihin? Näihin! Mihin? Näihin juttuihin, mitä mä jo antaa. Sitten yleensä surpriseihin. Mä teen näitä runecraftingis. Ai niin. Mä sain herttapouni. Noniin. Mä vaan pompin täällä ja tiputan näistä yleensä surpriseihin kaikille. Oh. Oh. Hyvä, toi on hyvä. Särtää. Oh! Mikä nyt? Enchanted Scalei. Oi hitto, mulla rata taas Shadow... Oikeasti? Siistikin riviin. Nonni, kiitos kaikki ketkä tulivat tänne. Tässä oli meidän 3000 tilaaja drobebileet. Oli hauskaa, oli vähän liikaa porukkaa. Ainakin saatiin jotain. Joo, meillä oli mun mielestä kyllä kivaa. Tämä oli jännä kokemus, että oikeesti niille, ketkä sanoo meille niissä YouTube-viesteissä, että kuka ei tykkää Trovesta, niin näin, joo. Aika moni tykkää. Just joo. Jee, niin hienon näköistä, kun ne veneet tulee. Mua tulee kauhean armeija. Tittilili, veneitä. Tää on niin hieno! Kuinka monta veneet täällä menee? Kaikki tulee tähän. Tekstiä. Ei! Kuka rikko se? Rikoinko mä sen vahingossa? No vähän pakko, kun kukaan... Kenelläkään mulla ei ole lupaa rikkoa. Mä luulin, että se ei hajoa siitä. Vittu! Mitä mä korjaan sen? Miten kaikki palikat kuuluu? Mä en muista, miten se tehtiin se biisi! Mä en muista, miten se menee! Ai vitsi! Sori! Hyvä lopetus tällä bileellä!